Moi! Täällä Vaiskinolla 3 taas pitkästä aikaa en ole koskaan kuvannut, mutta tässä on varmaan jotain 3 kuukautta taukoa ollut. Ja sitten on, täällä on joku toinen MR paskiainen. 02. Ja sit anna mun ohjain tänne. Nyt me pelataan tätä jotain Minecraftia ja Pleikalla. Ja sitten me aloitetaan noin niin. Mikäs me aloitetaan? Ai oli uusi veli. No eiku opetusveli. Ei kun Elos varmaan tarvitsis sitä. Mä haluun nostaa tämän texture packin. Ei todella. Aika paska kyllä. Tämä se on ja sitten on selviytyminen. Mikä siemen? En mä laita koskaan sitä. Sitten on. Mikä meidän Antaa olla. Joku Oi, nyt menee jotain. No niin, nyt on tarpeeksi hyvä. Sitten on Ei mitään rauhallinen. Tavallinen. No, ehkä tää vaikea olisi. Tavallinen. Ihan ei, tavallinen on, kun se on liikaa vaikea, mutta no. Tupakki. Sitten kirjaudu sisään. Ei. Jatkaa. Jatkaa! Arvaa mitä me tehdään. Ja toi varmaan sattuu. Ja sit me mennään ekaksi aavikolle ja etsitään temppeli. Siinä me päästään hyvä alkusanaa timantteja, kultaa ja rautaa ja lumuttuja kirjoja. Ja niistä me ei mitään saada, jos me sellainen löydetään. Me saadaan luita, ruttenflässiä ja kaikkea kivaa. Ja kuollaan matkalla. Niin, no niitähän tapahtuu. Ja muuten. Niin, voi vittu, me ollaan ihan eri paikassa spafnattu. Missä olet? Ja miten mä pääsetään pois? Mä löysin jo kylä. Voi vittu! Onpa hyvä. Mä tuun sinne. Tiedätkö edes missä mä olen? No sä oot varmaan täällä mun yläpuolella. Ne spafnaa aina vierekkäin, mut kun on spafnaa... Joo, mä näen sun kuopa. Mä näen sut jo. Mä oon täällä ihan sun edessä. Joo, jes mä saatiin heti kyllä, no voi vittu mä tipun. Ja sit, no tää nyt on ihan helvetin hyvä alku. Nyt eksy tosta paskasta. Sit vaan etsimään näitä paskaa mitä täällä on. Et tapa noita kylällä. No ei, tietenkin näitä. Ja mä etsin nyt, mä en osaa enää pelata tätä. Painu helvetin. Miksi sulla on flowberry kädessä? Mä tiedän. Kannattais nyt ehkä kirjoita sitä ruokaakin. Emille. Mä en tiedä miten tähän pelataan. Mutta sä oot sieltä, joo ei tässä ruokaa tarvita. Kerät vaan kaikki paitsi. Voi vittu sä kerät. Ei kun niin, ei noin ole viljoja. Onneksi. Kerät kaikki valmistuneet viljat. Ne näkee tästä, että ne on taas ruskeita paskoja. Sitten on noin. Sitten on Näissä pienemmissä niissä on porkkana. Tai jostain. voi vittu sä oot Tässä on porkkana. On porkkanoita ja perunapuskia. No mä en enää noit ei enää tarvi kerätä. Ja nyt pitää etsiä. Hei vittu, sä oot joku tennispelaaja. Ei missään ole mitään arkkuja. No, ne on vaan Blacksmithin luon, jostain loissassi paskapallorit. Mä en muista, on niin niinku släppe. Joo, kirjahylly, ne me otetaan muuten. Niitä tarvii sit kun on timantteja, mutta mitä me ei tulla koskaan saamaan. Niin ja nyt mennä. Kirjoja nostaa. No voi vittu. Mä kerään näitä kirjahyllyitä. Tää on nyt vähän erikoinen alku, kun olisi heti kylään, mut... Tää on vähän niinku kun mä hakkaisin puuta, mutta mulla hakkaa kirjahyllyä. Kana! Ei näe mun ruutua tosta, vai näkeekö? Näkee. Näkee se sit ihan kaikki. Joo, hei tää on crafting table. Voi helvetti. Eikö se ole minun hyvä juttu? Etkä mene sinne talvipaikkaan. Mua pelottaa ne paikat. Minne? Mut sinne talvipaikkaan, siellä on se paska. Ja sit me nyt halutaan ne läpikattoiset munakarvat. Mut ei nyt oo. En mä muista millainen on läpi. Muistatko sä läpi? Tiedätkö sä mikä se on? Ei. No kyllä mä sen tiedän. No mikä? Onko se tollanen? Ei kyllä ole toi puuta. Ei täällä ole mitään. Oi vittu. Mä oon saatu jotkut ironmiakat ja iron puut sitten kaikki hyvä. Sitten varmaan sinne temppelille kohta.
Voitais me kyllä pyy täälläkin, jos sä haluut. Tätä on kyllä tosi vaikea pelata ihan sen takia, koska on niinku 2 ruutua. Mitä sä teet? Onko sun muuten sikkeneitä? Mulla on vaan 2. Niin mä kerään täältä puuta, Emil. Näitten asunnoista. Ai niin, joku se kivasti. Mä kerään enemmän tästä. Kerää tästä, Emil. Mun ne vesi kyllä valuu tosta. No ei rikota siikkoa. Mitä vittua sä ei? Mä käyn vaan täällä. Onpa jännää touhua. Ehkä kiveekin pitäis saada. No, ollaan niin hyviä jätkiä, että me ei kuules kiveitä. No mitä sä teet tuolla talolla? Hei, mä otan yhden soihdunkin. No ota soitui. Niitäkin kantteja. Me vaan ryöstää koko kylän kaikki. Kaikki paikat ryöstetään. Ei noillekaan paljon mitään jää. Ja sit tuolla spawnaa noit... Et sä pysty hyppää aina yli. Sen takia possuilla on tehty ne. Ne ei pysty hyppää niitä yli. Mulla on näin paljon puuta. Kerää säkin nyt jotain puuta. Mä kerään koko. Tästä paremmin. Kato, mä löysin uuneja ja tämmöisiä. Anna sohjaan. En. Tuu tänne. Avaa se. Yes. Mä lähden arkun. Vittu, mä oon paras. Voi vittu, mitä kamaa. Kato, otan ne hei, mä saan tuon yhden housu sitten kanssa. Joo, sä saat. Paina nyt rastiin. Laita rastiin. Ja sit kun vielä 3. Tää on ihan helvetin hyvä. Sä voit pitää... Sä saat noi housut. Joo. Hei, ota ne toisetkin housut sieltä. Otatko sen ne jätä? Kun et sä käy hakee sitä. Mä otan se sitten, kun sä tuut mun luo. Joo, mut mä otan nyt tähän nämä uun. Jota uunit. Niin kyllä kestää halkata ihan helvetin kauan. Ja sä et ehkä saa niitä. Ja tää nyt vesi tulee tästä paljon, mutta no ei tuu, jos mä hakkaan täältä. Hakkaako se suihkukaan sitä? Tee itsellesi crafting table ja miakka. Ei miakka. Et sä nyt miakka hajota sitä. Emil. Vittu, se on pitää hakunka. Olis ehkä pitänyt suorittaa se opetuspeli ennen. No kyllä mä nyt tiedän, että hakunkin voi tehdä ja sen kanssa paljon nopeammin. Niin. Tuleeko sä yleensä miakakaan uuniin? Niin. Saiko sä yhtään mitään? Kato inventorista. Kato inventorista. Et saanut, mä sanoin, että ei hakku. Onko täällä jotain? No mä tuun sinne. Missä sä olet? No täällä. Tää lihalaidas. Missä helvetissä? Täällä! Näetkö sä mut? Täällä, toisella puolella. Sun takanas. Tuu tänne. Ai! Sitten mä johdatan sut. Sitten tää näin. Tämä näin. Joo. Mä teen itselle jonkun paskahaku. No mä haluun sen miaka. Et hakkaa sitä vitu palikkaa. Tai sä kuolet, tajuuksä. Sulla on sellainenkin mahdollisuus, kun kuolet. Noin, me saatiin stäkkipuuta. Noin. Ja sitten... asetutaan tänne yöksi. Onko sulla niitä soihtui vielä? 2. No, Mä käyn hakemaan vielä jotain soihtuja. Hyvin tarkkuhalta. Eikä tätä. Mä haluan tehdä pouhaa. Millä ei tee koskaan mitään. Moi, saadaanko me nyt se uuni? 3. Yes! Rautatanko? Mä otan tällaista marmorikiveä. Se näyttää kiva. Hei, mä kerään kiveä muuten. Se on tosi hyvä tässä pelissä. Siinä mä saan jo kivikamat. Ja Emil, säkin voisit tehdä tässä pelissä jotain. Mä tein crafting table. No ei, mulla on crafting. No mitä siitä? No sitä siitä. Ja me kuinka kauan me ollaan kuvattu, jos tää on yli 9 minuuttia. Ja me pätkitään tätä videoa, niin mä veikkaan moro.